No niin, morjesta. Tervetuloa taas Lämpötubeen. Ollaan täällä Hydraulic Press Channelin puristamossa ja ajatus olisi tuommoinen yksi ilmalämpöpumpun sisäyksikkö tässä puristelee. Ja meillä on semmoinen Laurin kanssa semmoinen tunnistuskisa, että kumpi tunnistaa enempi osia. Joo, me vedetään tää tässä pikapuretaan ja kyllä. Voitaisiin tehdä sillä, että istutaan tässä vaan ihan pokalla ja Anni vetää vivusta ja katsotaan. Ok. Tai ehkä ei. Ok, katsotaan miten käy. Ehkä ei kuitenkaan. Mennään tänne Plexin taakse. Mutta mä en oikein henkilökohtaisesti osaa näitä laitteita purkaa, niin Joo. Kokeillaan tälleen tällä kertaa. Joo, sä oot ehkä enemmän per lämpöpumpusta. Mä oon tässä periaatteessa purkamisesta, niin tää on ehkä tasaväkinen tänne pongauskisa. Kyllä. Tehdään sillä lailla, että mennään tuonne Plexin taakse, vedetään vivusta ja sitten sillä aina osa kerrallaan nostetaan ylös, että tää on joku tämmönen. Yes. Ja sitten kun toinen ei enää tiedä, mikä osa on kyseessä, niin sitten voittaja on löytynyt. Yes, okei. Okay. Mä sanoin, että tää on tää lämmönsiirtoelementti, missä se kylmä kautta kuuma menee. Ja kyllä, se on ihan oikein. Lämmönvaihtokenno. Sinne tulee joko kaasuna tai nesteenä. Nesteenä ja sit lähtee toisinpäin ulkoyksikölle. Täällä on tää puhalli pro roottori, millä se tää pyörii tuolla ja tää niinku ajaa sitä ilmaa läpi. Et jos joskus kuuluu ääniä, se on yleensä tän päässä on semmoset laakerit, niin puhalinmoottorin moottorin laakerit, niin niistä kuuluu sitten ääniä. Mut joo. Tästä se tän avulla se ilma liikkuu. Mä raukkamaisesti peesailen sua. Tässä on tää puhallinyksikön moottori, mikä pyörittää sitten tätä näin. Joo. Ja se on, jos kyllä, tosiaan jos kuuluu ääntä, niin se saattaa olla tämän laakeri sitten. Ja tää voi ruveta ääntä. Eikä ei osaa oikein näitä Eipä saa paljasta ihan kaikkea. Katsotaanpas mitä täällä on. No, täällä on ainakin tää kansi. Tää on aika helppo, mutta Joo. Tää on nyt vähän huonossa hapeessa. Tässä on tämmönen suodatinelementti, ettei me pölyyn toi lämmönvaihdin. Tää täytyy aina puhdistaa. Kyllä, joo. Tää on just se, mikä pitää itse aina puhdistaa välillä. Ja näitä on itse asiassa kaksi. Toinen on Se on tää. Joo. Kaikissa lämpöpumpuissa on niinku kaksi näitä. Nää vaan pois ja vesipesu tai pölyimuri. Täällähän ne on niinku kaasu ja nesteputki. Tästä ne lähtee sitten ulkoyksikölle ja tossa on se liitoskohta. Vieläkö löytyy? Löytyy. Täällä on tää laitteen ohjainyksikkö. Se on tässä normaalisti täällä kannen takana. Tuolta se juttelee ja sitä voi painella. Kyllä. Joo, se on tosiaan, siinä on piirikortti ja erilaisia antureita. Muun muassa lämpötilan mittausanturi. Niin se on tässä samassa. Niin, että jos vaihdetaan niinku sisäyksikön piirikortti, niin tää vaihdetaan silloin. Tässä tulee tää huoltokokonaisuus. Kyllä, tää on semmonen noin 500 euron setti, kun tää vaihdetaan. Okei, voisi olla vähän edullisempi, mutta vähän riippuu laitteesta. Joo, tässä on tällä laitteen pohjassahan on semmonen allas. Se oli siellä. Ei sitä oikein enää taida löytyä, mutta sieltä altaan pohjalta lähtee sitten tämmönen kondenssivesiputki. Tätä pitkin menee sitten, tää on näköjään teipattu umpeen, mutta tätä pitkin lähtee sitten vesi ulos viilennyskäytössä.
sinne yleensä vie ulkoyksikölle tai sitten johonkin, jos on lähellä WC, viemäri tai joku muu, niin tätä pitkin menee ne kondenssivedet pois. Mä näin täällä takana, tää helppo. No niin. Täällä on tää, nyt mennään tosi helpolla ja varmaan. Täällä on tää laitteen takalevy, millä tää tulee seinään kieli. Tässä on helvetisti reikiä, se voi kiinni tehdä miten haluaa. Tässä on uskomaton määrä vaihtoehtoja. Toi on muuten tärkeä, kun se laitetaan tohon, niin en nyt kyllä ihan varma miten päin tää tulee, mutta... Se on varmaan sisäpuoli siinä. Kyllä. Mutta tää tosiaan tää ruuvataan seinään kiinni ja on se näin päin ja tosta sitten naksautetaan sisäyksikkö paikoille. Pysyy hyvin, se on noin 12 niin kiloa. Niin joo, se saa tän ruuvattua eka ja sitten se kyllä. Lopsa. No sehän on helppo. Joo, se on. Se helpottaa tosi paljon sitä asennusta. Ja saat tän suoraan, niin sit saat sen laitteenkin suoraan. Okei. Kyllähän mun tää jotain vielä löytyy. Kaikki helpot olen mennyt. Kyllä nyt alkaa. Okei, täällä on tämmönen ohjain, elikkä tällä voi sitä ilman suuntaa ohjata. Osassa laitteessa se on semmonen, että tää on vähän niinku manuaalinen, että nämä siivekkeet käännetään johonkin suuntaan, mutta onks tässä, kun mä kattelin mikä toi on, kääntääks jotenkin sähköllä kanssa? Joo, tässä on todennäköisesti tää kääntää just sitä niinku alaspäin ja ylöspäin. Mut sitten tätä voi myös sivuuttain. Osassa laitteesta tämänkin voi kaukosäätimellä säätää tän vasemmalle tai oikealle. Miksiköhän mä tästä enää sitten... No sähän oikeastaan sanoit ton. Niin no mun mielestä se on vähän niinku samaa tossa, että mä en laske sitä. Vasemmalle tai oikealle tai ylös tai alas. Se taitaa se pumppu olla, mikä liikuttaa tätä siinä ulkoyksikössä. Kylmäainetta. Niin. Onko se täällä jossain? Joo, kyllä se on käytännössä ulkoyksikössä, joo. Mikä liikuttaa sitä kylmäainetta. Kyllä. En mä tiedä, onko tämmössä enää paljon enempää osia. Hei, tää on muu, tätä en vielä. Täällä on se kuuluisa laakeri, mikä voi pitää ääntä. Se tulee tonnekin se puhaltimen toinen pää. Kyllä, joo. Ja nimenomaan niitä on kummassakin päässä, että jos asentaja soittaa ja kysyy ja se käskee sanoa, että kuuntelee, että onko se vasemmalla vai oikealla, joo. Niin siitä voidaan päätellä, että kumpi laakeri siellä on mennyt. Täällä puhalinmoottorissa on se toinen. Ja tässä on tämmönen suodattimen pidike. Ootapas, täällä muuten on se yksi. Itse asiassa yksi suodatin on täällä. No ei tästä kyllä paljon ole jäljellä, mutta se on täällä osina. Osina näkyy olevan, mutta täällä on tämmönen sähkösuodatin. Sähkösuodatin, mikä on kans noissa kiinni tuolla karkeitten suodatinten alla. Niin sähkösuodattimella voi sitten tää ilmaa, siinä on niinku ionisaattori tavalla, että pystyy sitä ilmaa muokkaamaan. Mut joo, se on nyt tuolla aika kappaleen. Mä melkein luovutan tän ton perusteella, ja toi ei ole niin spesifi, että mä veikkaan, että mä en tästä enää löydä mitään. Okei. Okay. Mut kyllä mä aika hyvin näet keksin täältä. Kyllä sä melkein vois sanoa, että tasapeli. Joo. Ei kai tässä nyt enempää, jos miettii miten tuo laite toimii, niin eksin nyt melkein kaikki... Joo, kyllä tässä seuraavaksi voisi ruveta asennushommia tekemään, että... Joo. Tää on aika... Tämmönen peruskoulutus. Yes. Yllättävän hyvin se, mun mielestä on aika viihdyttävä sillä murskauksena, niin hajosi aika hyvin. Kyllä. No niin, kiitoksia Lauri purku avusta. Joo, kiitos, tää oli ihan hauska, mä en ole tämmöstä ennen mulle nähdä. Ja pahoittelut sinne Tosiman tehtaalle, että me hyväksi käytettiin. Tää oli kyllä ihan tähän on jo uusi Tosiva myyty tilalle, että tää oli tullut niinku elinkaaren loppuun. Jees, ei muuta kuin pysyköhän kanavalla ja muistakaa laittaa kanavaa tilaukseen, jos ette vielä ole tilalla. Tämmöistä kaikkea mukavaa tulossa tässä keväällä. Meillä on tuossa alkukesästä vielä tyhmempi projekti. Joo. Tämä näyttää ihan järkevältä. Tämä näyttää siihen verrattuna ihan järkevältä. Tässä oli aika paljon tuosta informatiivista osuutta kanssa. Kyllä. Siinä ei ole niin paljon. Joo.
Se siitä tulee kyllä semmoinen, että kannattaa pysyä kanavalla. Jes, morjesta.